Tervetuloa tänne Timpurilta talon YouTube-kanavalle. Tänään me tehdään tämän mökin kaikki kantavat runkorakenteet, eli ei muuta kuin intro pariin. Kuten näette, purkuhommissa tulee aina ylläreitä. Meillä oli tää koko mökin nurkka näiden 3 tolpan varassa. Tässä on 2 kappaletta kakkoskutosia ja 1 kakkosneloinen, eli 150 ja 100 tolppa. Niin tässä oli ainoastaan ehjänä 1 kakkosnelosen verran, eli yhden normaali bowlingin, jota siinä nyt on, verran ehjää. Eli käytännössä tää ei ollut minkään varassa. Nää totta kai on pakko vaihtaa. Me nyt väliaikaisesti korvattiin se 2 kakkosnelosella ja rakennetaan toi koko nurkka nyt uudestaan ja tehdään se järeämmästä puusta. Mutta kuten näette, niitä ylläreitä tulee aina. Niitä ei voi etukäteen tietää. Kunhan nyt tehdään hommat kerralla kuntoon, niin ei tarvitse jälkeenpäin miettiä, että kestääkö. Ei, tänään on torstai, tänään on kotiin lähtö päivä ja huomenna takaisin töihin. Töissä on niin kiva. Kyllä nää aina kotiolot voittaa. Jääkö sulla sahaamatta siellä vai? Näköjään jäi pikkunen biitti tuohon. Ollaanko tonne ylöskin? Häh? Ylöskin. Sitten joo, ihan niin ylös kuin ikinä vaan saat. Aika paljon nousee ylöspäin. No mihin? No ei nouse, kun sulla ottaa se sinne kiinni. Mä vähän muokkaan. Joo. Sitten se on hiukan kierron, joutuu niinku joka kohdasta nostaa se sinne kattoon. Mutta mä vedän tän pään aluksi. Pitäis pysyä. Varmaankin. Nyt tietenkin ne väliaikaiset tuet on niinku turhia. Eli nuo väliaikaiset tuet pystyy nyt ottaa pois. Kun laitettiin toi järä siihen, niin toi nyt yläpuolesta sitoo sitä, niin eli käytännössä kun tähän tulee nyt 2 isoa lasiaukkoa, eli tähän ja tähän, jotta kantavuudet tuossa täsmäs, niin ammutaan vähän varmuuden päälle, että me jätetään toi vanha kantava palkki sinne paikalleen, mutta me laitetaan lisäksi vielä kakkoskaset molemmille puolille, jotta se sitten kestää, ne jo itsessään kestää sen painon. Sitten se, vaikka toi jää sinne sisään, niin parempi vaan. Mieluummin ammutaan yli kuin ali. Tää on kuitenkin tää nurkka joutuu todella koville, että käytännössä siihen tulee 30 senttiä seinää molempaa suuntaan ja loput on sitten lasia. No niin, rupeaa olla sen verran piikkeitä kestää. No ei varsinkaan, ei tää tuu naulojen varaa, tähän laitetaan vielä tolpat alle. Me saatiin tuosta rakennesuunnittelijalta vahvistus tästä suunnitelmista. Eli vaikka täällä on tää alkuperäinen kantava runko, tää niska, jätetään se sinne paikalleen. Sitten me vielä lisätään molemmin puolin sitä kantavaa runkoa kakkoskasit, eli 5 senttiä kertaa 20 senttiä palkit. Ja sekä tää nurkka, koska tästä lähtee 360 tonne päin pelkkää lasia ja tänne päin 320 pelkkää lasia. Niin tälle tulee aika uskomaton kuorma ja tää seinän paksuus ei ole 30 senttiä 30 senttiä. Niin tehdään tää kokonaan kakkoskasista myöskin. Tän nurkan kohdalla mieluummin halutaan ampua yli, koska mä en halua soittaa perästä, että jotain pettää. Että sitten tossa laskettiin myöskin rakennesuunnittelijan kanssa se, että 3 tolpalla kun se paino on,
niin per puoli, niin silloin se kestää. Eli sama juttu tonnekin, että tonne sahataan 2 uutta tolppaa sekä lovetaan tonne vanhaa tolppaa se kiinni, että saadaan sieltä se vanhaa rakenteeseen kiinni, jotta tää ei ole pelkästään vaan uusi kokonaisuus, vaan pitää saada siihen vanhaan rakenteeseen tää koko paketti myöskin kiinni. Eli tässä tää tulevat suunnittelija haluamat isot ikkunat tekee meille jonkin verran haasteita, koska ne ikkunat, joita tulee, on liukuovia. Niiden rungot pitää olla suorassa, että mihin ne asennetaan. Mutta sitten kun talossa ei ole yhtäkään yläpääty, ei ole samassa linjassa ton alapuolen kanssa, eli se on vinossa, niin meidän pitää löytää semmoinen kultainen keskitie ja lisäksi vielä aina kun rakentaa tätä, niin tukee sitä samaaikaisesti ennen kuin puretaan mitään pois. Niin tää on semmoista kyllä niinku mielenkiintoista, haasteellista, tykkää kovasti, mutta eihän tää mitään nopeata touhua ole. Että tässäkin aluksi lyötiin tähän nurkkaa, puut saatiin se kestämään, sen jälkeen lovetaan sitä ja sitten kun saadaan lovettua, niin huomataankin, että me ei saada laitettua sinne pitkää palkkia paikalleen, kuten tässäkin. Niin meidän oli pakko sitten sahata sitä aukkoa vähän isommaksi, jotta me saadaan työnnettyä sinne palkki. No onneksi meillä on noita elementtilätkiä, joita sitten laitetaan taas tänne väliin, jotta saadaan se tiiviiksi. Se näyttää vähän rujolta, mutta toisaalta ei ole muuta vaihtoehtoa. Jos rakennettaisiin uutta, niin mehän päästäisiin paikan päällä sahaamaan joka ikinen runkotolppa valmiiksi. Nyt käytännössä, kun joka ikinen runkotolppa on eri mittainen, koska tää ei ole myöskään tuolta päästä tonne on eroa semmonen melkein 2 senttiä. Eli me ei voida yhtäkään vetää niinku sarjatuotantona läpi, eli jokainen tolppa pitää paikallensa sahata. Ja se aiheuttaa vähän haasteita, ehkä se ajan käytön suhteen enemmänkin, mutta tekeminen onnistuu siinä missä kaiken muukin. Tämä pykälä, mikä tässä saadaan tai tulee, niin käytännössä johtuu siitä, koska nämä on eri linjassa nämä ala- ja yläpää, niin tähän ulkopuolelle kuitenkin tulee sitten ristikoolaus laudalla, kun tähän tulee uudet paneelit keväällä, niin ristikoolauksella pääsee tosta sitten samalla eroon. Mutta se on siinä nyt suorassa ja pystyssä, se on 3 tolpalla tää nurkka rakennettu. Tähän vielä lyödään tosta 1 tolppa lisää, eli mä teen vaan siihen lovet ja työnnän tonne palikkaa väliin. Ja joo, lovet tohon se paikalleen ja tänne tulee vielä 1 tolppa. Ja sitten meillä on siinä 5 tolpan rykelmä, joka käytännössä pitää tän nurkan pystyssä. Eli kannattelee mökistä semmonen, mitä mä sanoisin, 1/4 koko mökin painosta. Totta kai se jakautuu tuolta alapalkista kautta useammalle, mutta kuitenkin puut ei saa vääntyä tai mennä notkolle siitä painosta. Ja ennen kuin me sitten puretaan ja sahataan nämä palkistot pois, niin tuohon vielä laitetaan sitten 1 vaakapalkki kantamaan koko hökötystä. Sitä pitää työntää tänne päin. Paina, paina! Toinen tapa tehdä, että jos ei halua uretaan, niin laittaa tonne väliin, niin on sit laittaa suoraan villakaistalle. Kelpaako? Enää joko loput.
Suuri haaste tässä mökissä on nämä isot ikkuna-aukot. Koska täällä joudutaan runkotolppia poistamaan, niin me joudutaan aukoylityksiä tekemään aika paljon. Tässäkin käytännössä, kun tässä oli tolppa tossa, niin jouduttiin korvaamaan tai sitten taas yläpuolelle puurakenteella ja leventää seinää tänne päin. Onneksi tässä on kysymyksessä vaan 240 aukko, niin tää nyt kantaa helposti. Että noissa ikkunoiden kohdalla se on vähän isommat ja niissä piti ihan käyttää sitten rakennesuunnittelijaa tekemässä laskelmat siihen, jotta se kestää. Siinä laskujen mukaan toi kestää jo niinku painon noilla meidän puilla ja lisäksi jätettiin siellä vielä yksi vanha palkkipuu sinne paikalleen, niin siinä ylimitoitettiin se raakasti. Seuraavaksi sitten, kun nyt me ollaan saatu tää kantava väliseinä tästä tehtyä, meillä on käytännössä ikkuna-aukot nyt niinku lähestulkoon valmiit, noi tolpat vaan pitää tuolta sahata. Ne saa olla siis sen aikaa, kunnes me saadaan tänne keskelle vielä tukea, että tehdään kaikki tukirakenteet tänne paikalleen ja sitten vasta puretaan niitä vanhoja, jotta ei missään nimessä käy sitä, että nitkahtaa. Että meillä on varmuuden vuoksi tunkki messissä, että mikäli käy sitten, että joku seinä nitkahtaa hiukan alaspäin, että saadaan varmistettua, että katto sitten on suorassa, mutta se on vaan hätätilanteita varten. Eli nyt seuraavaksi keskitytään lattiaan ja lattia päälle sitten rakennetaan seinärakenteet. Eli me korvataan nämä vanhat jäykistävät rakenteet täältä keskeltä, koska molemmat oli haljennut tuolta päädyistä, niin me nyt laitetaan kokonaan läpeiset tänne uudet puut. Me laitetaan vähän järeempää sinne ja tuplasti 2 kappaletta. Niin nää menee läpi tonne ja tonne. Nää tulee käytännössä ton rungon alapuolelle, näin ikään. Ja tän päälle sitten tehdään tarvittavat jatkokset. Ja sen jälkeen kun nää on tässä paikallaan, niin sitten ruvetaan satelemaan kulmarautoja ja laitetaan se kantava runko tähän. No niin, ja seuraavaksi ruvetaan tekemään tolle palkille, joka tulee keskelle kattoa, kiinnityspalikat. Ei ole valmiiksi oikein kokoista, niin mä teen tästä 40x50, niin sillä saadaan kiinni. Mut sitten kun ollaan saanut sahattua, niin näytetään miten se homma on tarkoitus toimia. Sen takia tää on nyt 40 eikä 50 vahva, koska meillä tulee 2 lautaa tuohon kattoon. Niin se olisi sitten, jos tää olisi 50, niin meillä tulisi tää näkyviä sieltä paneeleiden alta, niin siellä tulisi ongelmia sitten. Nyt ollaan saatu tää palkki valmiiksi, mutta mä en tossa oo kyllä montaa minuuttia pidä tätä palkkia paikalla, että nyt kaikki ruuvit sinne valmiiksi, että pääsee suoraan sit vetää näihin kohdille kaikki mahdollisimman lähelle tietenkin että ottaa se kanna. Niin kaikki vedät ruuvit tosta valmiiksi silleen, että se on niinku ihan hepissään tulossa läpi. Kuinka paljon? No, reilusti mun nyrkin verran. Älä vittu viitti. Ei tuu. 441, mähän mittasin tossa useamman kerran laaserilla. 441. Millille? Mihin asti se on auki? Lähdeks mä ajaa saman tien sinne? Mikko joutui lähtemään ostaa palkkia rautakaupasta ja mä oon nyt täällä se stuntmanina. Mä teen tonne ylös noita kattotuolin niin sanottuja alapaarteita. Ja siihen tulee tämmönen viiste, mikä menee tonne kattoon ja sitten se tulee tähän niinku tän yläsidepuun päälle. Ja jatkuu tonne mihin se palkki tulee.
Ja mä tein tähän tän kulman nyt oikeaksi. Mä katkaisen sen. Tää on niinku tämmönen mallikappale, minkä mukaan mä piirrän sitten ne kaikki loput. Tästä katkaistaan tää oikein mittaiseksi. Näin. Sitten mä pystyn piirtämään niihin lankkuihin tällaisen päädyn kaikkiin. Sitten sinne tulee loviton yhden yläpuun kohdalle. Ja ei siinä sitten kun laitetaan kiinni ne sinne. Eikä, että kun annat siihen hyvän kolauksen tosta keskeltä, niin se menee sinne. Tarviiks tulla sinne päin vielä? Eli nyt meillä on tää viimeinenkin täällä ylhäällä, niin tää nyt on. Ei olisi edes pakollinen lyödä tätä tänne väliin, mut tehdään nyt varman päälle ja Tuke voittaahan se aina enemmän sitten. Mä ruuvaan tän vielä kiinni ja sen jälkeen lähden syömään. Jes, elikkä eilen tehtiin tähän runkoon nämä, mutta koska tää ei nyt pääse tästä kohdilta eikä täältä tämän palkin päälle, niin me jouduttiin näissä päädyissä, saatiin roppaamalla tänne palikat tonne pilariin, niin se tulee sen päältä, sama toisella puolella. Tehtiin tässä keskellä sama homma, mutta koska me halutaan nyt jäykistää ja tukea siitä, että siitä tulee niinku yhtenäinen kokonaisuus, niin nyt mä oon tästä saanut 2/4 ja siitä lovennut ton palkin kohdalta, niin nyt laitetaan tänne näitä elementtilappuja. Noin. Jonka jälkeen nostetaan tää siihen päälle. Niin nyt se saadaan kans tästä keskeltä ton pilarin päälle kantamaan, jonka jälkeen se vaan ruuvaillaan muutamassa kohtaa yhteen, että siitä tulee tiivis nippu, jonka jälkeen paukutellaan sitten tuolla pasloudella vielä naulat perään, niin tulee hyvä. Noin. Ja sitten, niin kuin tässä projektissa ollaan aikaisemminkin huomattu, ja niin kuin yhteen mun lempisanontoista kuuluu, ennemmin överit kuin vajarit. Nyt ainakin mitataan, että koska eilen sahattiin 441, niin me nyt otettiin sabluunalla tosta se mitta, eli kunhan nyt ei sahata samaa kokoista, että sahataan isompi. Eli eilinen palkki koko oli tossa. Ootko nyt ihan varma? Sitten mä tästä ujottelen, että onko tää nyt ihan niinku sit siinä. No mitäs tän palkin kanssa nyt tapahtui? Siinä kävi legendaariset. Saa sen liian lyhkäiseksi ja vain kerran voi sahata pieleen. Aina voi sahata lisää, mutta sitä ei oikein saada jatkettua. Tosissaan kävi tämmönen legendaarinen virhe, kun tulee tämmöstä hienoa elektroniikkaa työmaalle. Ja tosissaan tää on tasan tarkkaan 11,5 senttiä pitkä tää kyseinen laseretäisyysmittari. Ja sitten en tiedä oliko minä painanut vai Sakari painanut, mutta tässä on tämmönen nappi, josta saa sitten, onko se etu vai takamitta, niin siinä on tietenkin 11,5 sentin ero sitten, niin kyllä vähän syletti, että jos oltais menty normaali manuaalisella rullamitalla, niin ei olisi ollut mitään ongelmaa asiassa, mutta luottaa liikaa tekniikkaan, niin näin pääsee käymään. Se on ainakin tiukka, katsotaan 452 pilkku vähän reilu. Eli mieluummin niin päin. Ja lähin paikka, mistä niitä saa tästä ostettua Puumalasta, on Lappeenranta. Ja sinne ajaa tässä semmonen henkilöautolla 1,5 tuntia per suunta. Ja mä ajan kuitenkin kevytkuorma-autolla. Niin mulla se on semmonen 3,5 tuntia edestakaisin ajot. Kyseisestä 11,5 sentin sahausvirheestä tuli mulle maksamaan konkreettisesti noin 500 €. Ja eihän tätä voi tietenkään asiakkaalta laskustaa, niin omasta pussista meni sitten tää virheellinen sahaus. Ainoa, mistä tuli pienet jäljet se, että kun se sen verran tipahti siitä, mutta mun mielestä se on aika pirun hyvä. Nyt se vähän jo naurattaa, mutta silloin se vähän kevyesti sanottuna harmitti.
Eniten tässä koko jutussa harmitti se, että me menetettiin kallisarvoista aikaa. Virhe huomattiin lauantaina iltapäivällä, oliko 5 vai 6 maissa, niin täällä ei ole lähialueella mitään rautakauppaa auki. Etenkään se rautakauppa, mistä saadaan ostettua palkkeja. Niin seuraavan kerran, mistä me saadaan ostettua, niin sunnuntaina kello 10 Lappeenrannasta. Eli käytännössä me menettiin hyvää työaikaa siinä, semmonen puoli päivää. Et se harmitti tässä kaikki eniten, että se, että jos virhe sattuu välillä, että jos sahaat liian lyhkäisesti jonkun runkotolpan, niin yleensä se ratkaistaan korkeintaan puolen tunnin tai tunnin ajolla tuolla PK-seudulla, mutta täältä sitten nämä materiaalihakureissut on vähän pidempiä, että täällä tosissaan nyt opettiin taas kantapää kautta. Mitataan 2, sahataan kerran. Ja sitten sahataan vaikka toisen kerran, jos se on edelleen liian pitkä. Se onnistui! Kuulitteko, se onnistuu? Eilen on kuunnellut noitumista, niin nyt saa kuunnella sitä onnistumista. I'm so happy. Eli syy, minkä takia me laitetaan kulmaraudat tähän palkkiin, on, että me sidotaan tämä seinä tohon seinään. Aikaisemmin tässä mökissä ei ollut mikään puu, joka jäykistää näin päin. Eli etenkin nyt, kun meillä tulee isot ikkuna-aukot, niin meidän pitää estää, ettei käy tää seinä kaatuminen tulevaisuudessa. Että korjataan tuleva ongelma ennen kuin sitä syntyy. Älä sormea ammu. Tähän tulee ikkuna ja tuohon viereen tulee 80 ovelle runko. Taas puoli tasa. Otetaan se ylimääräinen jännitys sitä pois. Koska tää on nyt, mitä tää väli oli, niin ihan paremmin kova. Ja se, että saadaan se tonne alle mahutettua. Niin hyvin nousee. Loistavaa. Ei vois ihan hirveästi paljon paremmin olla. Vielä. Vielä. No se tässä on hyvä puoli, että tää ei kyllä hirveästi liiku kerralla. Muistakaa, kun teette runkotöitä, niin ensinnäkin kaikki tehdään piirustusten mukaan ja rakennesuunnittelee ohjeita noudattaen. Silloin te olette puhtailla vesillä, ettekä ota itse riskiä mistään rakenteesta. Sitten viimeisen kantavan seinärakenteen aika. Eli me tehdään tänne väliseinä ja me tehdään tästä kantava, koska vaikka tuo palkki kantaakin tänne koko painon, ei se haittaa, että saadaan tänne lisää kantavia rakenteita. Toinen, mikä tähän tulee, niin tähän tulee keittiö näin päin, niin tähän on tarkoitus, että laitetaan sitten jäykistävänä rakenteena kipsilevy tähän taakse. Ollaan suunniteltu Kyprokin Hapita-levy, jotta saa suoraan kaikki keittiökaapit ruuvattua siihen kiinni, missä tahansa olisi runkoa sillä kohdalla tai ei, ja samalla saadaan jäykistävä rakenne näin päin. Sen takia tämä yläjuoksu on kulmaraudalla tuolla rungossa, alajuoksu viedään niin pitkälle kuin saadaan, ja nyt mä oon vähän koolannut täältä seinästä, kun tähän tulee pystypanelointi, niin jouduttiin hiukan ottaa seinästä irti, niin toi pitää sitten vielä tilkitä tonne päähän. Mutta ensimmäisenä hommana mä laitoin tähän laaserin kulkemaan. Aina kannattaa olla ristiviivalaaseri, kun tekee väliseinähommia. Merkeistä ja malleista siinä mielessä ei ole juuri väliä, mutta mä tykkään eniten tuosta vihreästä valosta, niin se näkyy kaikkein parhaiten. Ja sitten jos ei sitä muuten tästä lattiasta näy, niin tähän on tämmönen pikku niksi, että laittaa vaan, kuten huomaatte, ette näe ollenkaan, mutta heti kun laittaa sormen tähän, niin se huomaa jo, että se menee tossa noin se viiva. Näin ikään, niin saadaan merkattua se muutamasta kohti lattiaa. Nyt kun meillä on merkattu se lattia, niin meidän ei tarvitse enää sit huolehtia sitä, vaikka se
joku menisi polkaisee sivuun ton meidän ristiviivalaaseriin. Laitetaan tää viivaa. Noin ikään. Ja koska mulla on nyt pitkät piikit tässä paslodessa, mä vedän vaan ihan muutamalla, jolla tää pysyy alapää paikallaan. Noin ikään. Se on siinä. Seuraavaksi ruvetaan tolpittaa, laitetaan tää ensimmäinen aluksi, koska mä haluan ruvata tän rakenteen täältä, kun tähän tulee nyt paneelit pystyyn, niin saadaan se sitten kiinteäksi, koska mulla ei ole mitään runkorakenteita. Tää on vähän hassu, että kun tehdään näitä remppakohteita, niin täällä joutuu sitten aina vähän erilaisia ratkaisuja tekemään. Täydellinen. Eli nyt kun meillä on ristiviivalaaserilla alapää ja yläpää samassa kohtaa, silloin kun me laitetaan siihen tolppa, niin se on täydellisesti passissa. Täydellistä. Sitten katsotaan näin päin, jotta ei hirveästi väännetä sitä mihinkään. Se on kyllä aika hyvin siinä. Nyt kun meillä on ensimmäinen tolppa laitettu paikalle, eli tärkeintä siinä on se, että me laitetaan nimenomaan tuolta päädystä, jotta se on tähän tolpan keskelle 120, koska me aloitetaan tuolta päädystä levyttäminen. Päästään suoraan täyden levyllä tulemaan, niin se levysauma sitten osuu tohon noin. Näin. Toinen levy ja toinen levy. Sitten tästä lähtee 600 jaolla tulemaan, niin osuu aina keskeltä keskellä. Eli eka jako ei ole täydellisesti 600 jaolla. No, kuitenkin. Sitten 60 jaolla tohon, ja me voidaan tää yläpää samalla tavalla laittaa, niin meidän ei tarvitse passia käyttää sit siinä 60 jaolla. Nyt jotta tää helpottaa vähän mun elämää, niin laitetaan speedikulmalla sinne viivat. Niin tää tietenkin olisi parempi lyijärillä, mutta lyijäri tippui tossa jonnekin. Niin nyt sitten pärjätään pussilla. Koska tää ei ole aivan täydellisesti suorasta tää rakennus, niin katsotaan mitä nämä muut tolpat sitten sanoo. Eli sentin laskee tällä matkalla tää katto. Se on aika, mun mielestä se on aika iso heitto, mutta näissä vanhoissa kohteissa siellä menee. Normaalisti väliseinärakenteet tehdään kertopuusta, joka on yleensä 6-6 vahvaa, mutta tässä nyt haluttiin tehdä järeemmästä, koska ensinnäkin tämä, kuten on tullut selväksi, tämä on se kantava runko myöskin, joka jakaa tätä painoa sekä saadaan tästä jäykistävä rakenne sen levyjen ansiosta. Ja vielä lisäksi, koska tähän saadaan myöskin tämän paksuiseen seinään saadaan upotettua sähkökaappi sekä tarvittavat sähköverot, koska tämä on kylppäri ja tuossa on sitten keittiö, niin saadaan sitten täältä seinän sisällä tuotua kaikki tarvittavat putket ja sähköt. Jatketaan runkohommia taas, kun saadaan lisää puutavaraa. No niin, ja sitten viimeistellään nämä runkohommat, eli me halutaan piilottaa nämä kantavat rakenteet, ja milläs muulla me piilotettaisiin ne kuin kantavilla rakenteilla, eli tehdään tämmönen näkyvä siistempi palkki sitten tähän. Pinfoamin PIR-levyn asennosta kattoa sekä seiniin. Välikapuloita valmiiksi, että mä nyt porasin näihin pienet reijät, että ne ei halkee. Eli siis ei tarvitse olla mitään moottorisahoja, millä näitä leikellä tai veistellä ihan. Tää on hyvä opettaa runkovideo. Me nähdään taas ensi viikolla seuraavien projektien parissa.